hirvee juoma testissä. Täällä olisi synnin red sherry. Raikas ja rohkea kirsiskaa juoma. Minä en oikein kirsiskaasta välitä, mutta kokeillaanpa nyt kuitenkin. No kyllä se aika vahvaa kirsiskaa tuoksahtaa, joten maistetaanpas. No ei nyt älyttömän vahva kirsiskaan maku, mutta kyllä mä sen tästä hyvin huomaan ja heti voi sanoa, että niin ei kuulu minun suosikkeihin. Oi. Tekipä se höpöä. No kyllä tätä nyt juota pystyy. Mutta ei tätä kyllä tule uudestaan ostettua. Se on ihan saletti. Oi. Tekipä se. Höpö. Mutta no, annetaan tälle arvosanaksi 2/5. Kyllä tuo nyt voi loppuun juoda, mutta ei sen erikoisempi. Noin, olkahan ihmisiksi ja morjes.